sitten matkaan lähdetään ja hyvin sieltä sitten Cosworth painaa menemään ja aika 93. Vahva avaus häneltä, 10-3 puolestaan Sotsille. Ja viereen tulee Jevgeni Bulankin. Ja Bulankin on Nissanilla puolestaan 5. ennen tätä päätöskisaa tuossa. Ja näin näytetään Reino Kolmille, että pelit seiskin. Ja Nissonilla on suorittaa. Sinänsä mielenkiintoista nähdä tällaisia autoja, kun aikaisemmin nähtiin. Yhtään ei tiedä miten. Tämä tuntuisi kyllä olevan. Ja suoraanhan se menee. 9-1. Ja nyt siis Stock Superstockin pariin ja ensimmäisen pariin Miehet Mäntsälasta. Arto Sulopuisto radalle 1, Timo Eronen radalle 2. Ja Eronen on tällä kaudella tällä Suomenmaassa ajanut kyllä vähän vähemmän, onko kertaakaan nähty? Aaro, sinun tiedot kertovat siitä. Ollaanko me Erosta nähty tällä kaudella? Mun muisti ei ole ihan 100%. Selvä, ollaan nähty. Koska ollaan nähty? Tauden avauskisa Motoparkin. Niin kauan aikaa ehtinyt unohtaa. Aivan. Mutta on joka tapauksessa. Super Pro ET. Ja reaktioitahan täällä tänään metsästellään. Ja niiden perusteella laitetaan kuljettajat paremmuusjärjestykseen ja siitä sitten... Jyrki Launen rata 1, Anna-Kaisa Manninen rata 2 ja hivenen on mielenkiintoisessa paikassa pakoputki noin niinku kuplavolkkariksi Jyrki Launella, kun se on tuon pyöräkaaren etupuolella, ainakin täällä apukuskin puolella. Ehkä myös kuljettajankin puolella. Todella tyylikkään näköisessä iskussa on kyllä tuo vanha kupla ja ruutu näyttää, että 3,4 litraa olisi tilavuutta koneessa. Mielenkiintoisen näköinen laite on. Anna-Kaisa Mannisen kilpuri sitten vastaavasti paljon tutumpi 677 kamaro ja reaktioita. Metsästellään siis tässä vedossa. Tai tässä ryhmässä ja tässäkin vedossa lajittelupäivänä. Ja Anna-Kaisa Manninen antaa punavalon. Ja nätisti kupla kulkee matala lentouksien. Ja virtaviivaisen näköinen on ja hyvin näyttävä tuo grafiikka tuossa. Antaka voimaa, sen kyllä näkee. Ja... tulee Hammarbergille ja
10-5-3 puolestaan Impalalle. Ja siellä näyttää Kaappela tiimi ainakin tyytyväisiltä. Käsitää, että jäi tommonen reilu yhtiö ajasta. Niin, 70. No, katsotaan. Ja nyt menee taas niin pulloon. 8-0-5-2 ja 8-6-8. Kulmala on hyvässä lyönnissä. Kulmala ottaa melkein 20. Raapamäki Racing lukee ikkunassa ja Kondipari ja Katariina yhteistyökumppanina kiitokset ainakin sinne suuntaan, kun Yläkiirakan pakottivat syömään, kun kävi varikolla. Oli tosi surullinen kohtalo. Hänen keskivartalo oli ihava ihminen, osaa arvostaa ilmaista ruokaa. Ja siellä on siis tiimi vastakkain nyt, kun tarkemmin ruutua katsotaan ja miten se jakavat samaa kelkkaa ja on melkein kaikilla tiimiedustajilla, paitsi niillä isoilla ja sitten taas. Myös Asteri Mikkolalle, siellähän rupesin löytymään ja mentäisinkö 7 puolelle nyt sitten tässä lähdössä. 24 vuotta on tällä autolla tässä maassa ajettu drag racingia ja se radalla 1 on. Hän on Timo Erhamäki ja ensi vuonna sitten juhlakausi tuolla autolla 25 vuosi samalla autolla. Että sehän on ihan normaalia, että joku ajaa 25 vuotta drag racingia, mutta siinä vaiheessa se on outoa, kun ajaa samalla autolla sen 25 vuotta. Kyllä se täytyy olla aika palkitsevaa, että sitten tulee vielä tosiaan tällainen kesä, että painellaan uudelleen sekuntiluvulla ja joo, ollaan niinku viimeisen päällä saatu taas uuteen lyöntiin muutosten kautta. Kyllä. Todellakin viime viikonloppuna mentiin siellä Tierpissä sitten sinne 7 sekunnin puolelle. Harmi sinänsä, että se tapahtui Ruotsissa, mutta roikkovaroisesti. 8-4-4. Kyllä se sieltä pikkuhiljaa tulee. Kyllä nämä veljet on aika tiukalla kisalla liikenteessä, kumpikin siis 7 menijöitä. Ja tietysti Jussi Lahdella on ehkä se etu, että hän lähtee tosta viivalta kyllä ilman suurempia miettimisiä. Ok, nyt on lajitteluhetki, niin Erhamäki voi ihan rauhassa siinä keräillä paineita ja lähteä sitten kun on laitteet. Siellä on omilla lukemilla. On ihan nättiä tasoa tällä hetkellä. 8 menijöitä on peräti 8 kappaletta. Ensimmäinen veto meni penkin alle. Toivotaan, että nyt lähtee sitten parempaan lentoon. Ja 10 katsoja tulee Sablerskille Raita-Kari ottaa 952. Oli tiimin kanssa ei näköjään. 89 on nyt sitten pöydässä, kyllä tätä enkka ollut. Uskotaan siihen ja sitten Kenneth Matfolkki ja Sauli Hitturi. Matfolkki. Matfolkilla on 977. Kenneth Matfolk 8701 parantaa ja 9509 Hipperikin parantaa. Nyt se rupeaa parantaminen sujumaan tuossa ihan hienosti. Ja nyt on mielenkiintoinen auto tulee radalle. 2 Sami Ritola Vilppulasta.
BMW 339 on numerokoodi tuossa. Tämä mies on aikamoinen turbovelho, jos joku. E30 Pemarilla niin Risto Vatajakin mielikuvani mukaan ensimmäistä kertaa tällä kaudelle radalla. Mielenkiintoista nähdä. Ritola oli viime kisassa ajelemassa lisenssiä ja Juttu Tuulella juteltiin tuossa Erhomäen tiimin kanssa. Siellä oli Ritolakin mukaan. Se on kyllä autoja, 25 autoa ja tähän mennessä suorittanut. Sekunnin rajaa. 9 kuskia ajanut 8 puolelle tähän pisteeseen. Ja siinä lähtee nyt auki ja viilettää omana aikansa ensin näyttää olla 968. Ja sitten tulee puolestaan 968.